Synteettinen biologia on tarkkaan valvottu tieteenhaara, jonka pyrkimyksenä on suunnitella ja rakentaa soluja, joita ei luonnossa esiinny sellaisenaan. Esimerkiksi bakteerien geenejä voidaan muokata niin, että ne saadaan tuottamaan haluttua tuotetta, kuten fluoresoivaa proteiinia, joka saa ne hohtamaan valoa. Synteettinen biologia eroaa kuitenkin geenitekniikasta, sillä synteettinen biologia yhdistää geenitekniikkaa muiden tieteenalojen kanssa ja pyrkii lähestymään genetiikkaa insinöörin näkökulmasta. Tämä tarkoittaa sitä, että geeneistä tehdään standardoituja rakennuspalikoita, joiden tiedetään toimivan tietyllä tavalla. Geenit voivat olla luonnon inspiroimia, mutta ne valmistetaan synteettisesti laboratoriossa. Esimerkiksi fluoresoivan proteiinin geeni on yksi tällaisista geenipalikoista. Se on alun perin eristetty meduusasta, mutta valmistetaan nykyään koeputkessa. Standardoituja geenipalikoita voi tilata niitä myyviltä yrityksiltä, jonka jälkeen geenin voi siirtää bakteeriin, joka aloittaa halutun proteiinin tuottamisen. Näin voidaan valmistaa esimerkiksi monia lääkeaineita ja uudenlaisia tekstiilejä. Synteettisen biologian avulla voimme ratkoa myös monia ympäristöön ja ruoantuotantoon liittyviä ongelmia. Bakteereita voidaan esimerkiksi valjastaa hajottamaan myrkyllisiä yhdisteitä maaperästä tai lisäämään ruoan ravintopitoisuutta. Tulevaisuudessa pystymme ehkä tuottamaan ympäristöystävällisempiä polttoaineita tai diagnosoimaan tauteja nopeammin synteettisen biologian avulla. Ymmärryksemme karttuessa pystymme suunnittelemaan monimutkaisempia solusysteemejä ja ratkaisemaan monimutkaisempia ongelmia.